Muistakaa käyttää huumeita. Tänään meillä on tästis tämmönen hullu 850 Volvo. Ihan jumalattoman crazy. Kattokaa, täällä on putki tuolla. Mun Volvon piti olla kaikista amiksin Volvo, mitä on tehty. Tää kyllä taitaa epäironisesti viedä sen putin. Kattokaa, täällä on tämmöset automatot. Hyvin se käynnistyy. Tää on tämmönen 850. Tässä on sama kone kuin mulla. Täällä on Natgori sisällä. Vaikka se on 900 €, täällä on vittu ikkunakin. Ja miettikää, että se toimii. Mitä helvettiä? Yhtäkkiä me materialisoituttiin Toijalaan. Ei se haittaa. Mennään vittu testaan Volvoa. Tää on tosiaan Ralli Volvon isoveli. Se on 10 vuotta vanhempi. Täällä on kattoikkuna. Sitten täällä on automatot. Täällä on Natgor. Veitsi teki ne ensin, niin nyt kaikki voi tehdä ne. Jep, kaikkien pitää nyt kopioida noi tänään. Jep, katsotaan mitä täältä löytyy. Jotain hulluja valosetuppeja. Ai niin, sä pystyt puhelimesta ohjaamaan. Jep. Aika jonnetunin. Mun analyysi on se, että viimeksi kun mä ajoin tällä, niin toi kytkin ja kaasu tuntuu oudoimmilta asioilta, mihin on ikinä koskenut, mutta nyt ne on ihan ok. Mä voin viedä sut romanttisille treffeille ja donaa sulle vitosen bensaa. Kuunnelkaa tää kolmosvaihde. Oho, se meni sisään sanomatta mitään. Jep, yleensä... se on vähän RNG aina, että miten se sanoo, mutta... Välillä se sanoo, että... Tää on Volvo. Se on ihan ymmärrettävä. On taitu kumminkin sen verran. Jep, ja tässä on tosiaan sama moottori kuin mulla. No niin, nyt se sanoo vähän, että... No, onko ollut hyvä Volvo? Montako osaa hajonnut? Montako osaa hajonnut? Ei silleen pahemmin. Tässä on vaan hajalla valmiiksi kaikkea paskaa, mitäs vaan. Tässä Volvossa on ne eppiset nää ovenkahvat. Se on tämmönen, mikä pitää nopea tällä. Tolle hyvä demonstroida vaan. Jos pitää joku analyysi antaa, niin mulla on enemmän noita vaihtoehtoja tossa, että tässä pystyy vaihtamaan, että mitä tossa lukee. Sitten siitä saa lämpötila ja kellonajan sisäksi. Tämänhetkinen kulutus, kuinka pitkälle voi vielä ajaa. Kaikkea peruspaskaa, mitä ajotietokoneesta saa. Jep. Mut tässä juu. Mut se on kumminkin sen verran. Mikä VM se sun on siis? Siis se on 99. Kuin vanha tää oli? 92. Mikä vuosi? 92. Eli jotain vuotta. Yhtä suuri kuin monta. Vanhempi kuin Anttu boy. Mieti siitä. Memo vii! Tässä tapahtuu tankkaaminen. Täällä on nää ikkunoiden napit tässä keskellä. Mut takana ei oo sähköikkunoita. Missä täällä oli vittu kattoikkuna? Ota vähän eteenpäin tätä vielä. Aivan. Mä en keskittynyt vielä tankkaamiseen. Mä yritin keskittää siihen, että missä on kattoikkunan nappi. Tässä. Mutta nyt se ei toimi, koska sä laitoit sähköt pois. Se menee näin. Ja sitten se menee kaikki pois avuskulmasta. Sun käsijarrus ei pitänyt. Nyt se pitää. Tämä on äärimmäisen hienoa. Kattokaa tätä ovenkahvaa. Mutta tää on tehty metallista. Mulla tää on muovi ja tää lohke siirti yksi päivä pakkasella. Tervetuloa tänne. Olemme saapuneet Shell. Halo. Mitä? Katkaas on tää liian. Saat vähän 95. 9 femmaa on hyvä. Se on se mitä tämmösiä. Mut toimiiko tässä Volvos tää taikatemppu? Kauan kestää, että alkaa. Noni. Toimii. Ja pitää vaan laittaa. Ei oo ikinä ollut. Se on hyvä. Se on älykkyystesti, se kierre. Se on vammanen saada välillä. On laittanut 1000 H tommosia ja oli ihan ets. Mikä on sun lempi ominaisuus tässä Volvossa? Varmaan se, että tää liikkuu näin halvalla näin hyvin. Se on hyvä ominaisuus. Tää oli vaan 900 ja siinä äänetään ihan siisti. Jep, tommosia pikku trollauksia. No ominaisuus. Se on ominaisuus. Se kertoo sulle, että sulla meni just kolmosvaihde sisälle. Se on merkkivalo siitä. Jep, on se oikea vaihde. Et jos et oo varma, että oliko se nelosvaihde vai oliko se kolmosvaihde tossa ylhäällä, niin tää Volvo kertoo sen sulle. Vitun natkur. Satana. Tää on mopojonneja. Hei mopojonnet. Vakal mopojonnet. Yllättävän samanlainen kuin mun Volvo, mut tässä on kyllä niinku selvästi vähemmän tehoa, tai sen tuntee sille, että on kulunut. Puristukset varmaan vedetty vaan koneesta. Vetää ne edes. Pitää vaihtaa ralliratti. Vittu jossain kohtaa tää. Milloin rallipenkit?
nyt? Jos jollain on myydä mulle halvalla kukkipenkin, niin voin ostaa Volvoa. AliExpress. AliExpress. Olen koittanut katsoa, mutta siellä ei kai ollut, jos oikein muistan. Me ollaan saavuttu tänne paikkaan taas. Olemme käyneet kiertämässä ympyrän. Kyllä. Tankin kautta. Se oli ihan hyvä treeni. Siinä on Volvot. Kumman sinä omistaisit mieluummin? Kukaan ei tiedä vastausta.